No niin, mä opin sieltä. Eikö tausta musiikkia? Ei, kun tää vedetään akapellana. Änytä nyt! The sua. Ensinnäkin onneksi OK ja kiitoksia koko tämän kansan puolesta. Mutta mä tiedän, kun mä oon itse katsellut, kun Suomen maajoukkue pelaa ja taistelee ja muuta, niin hei. Blaa. Vedes lihalla tulee, kato, kun on kylmät väreet tulee aina pintaan, kun näkee tullut paria. Ja hei, tää on meidän yhteinen juttu. Se on meidän yhteinen juttu, koska meillä on
yleisö, laulakaa mukana. Leijonat saa laulaa kans.